Venäjän tilanteesta tulossa asiaa vielä 9:30 uutisten jälkeen, mutta nyt me aloitetaan palautuminen. Täällä vieraana Mia Jokiniva, palautumisvalmentaja. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tervetuloa. Ei ole ihan päästy vielä ohjelmaan loppuun, mutta aloitetaan silti tämä kohta, tämä palautuminen. 4.9. eli toissapäivänä julkaistiin äänikirjapalveluissa sinun tuore kirjasi Hengähdyshetkiä, jossa on kaikenlaisia palautumisharjoituksia. Nyt tiedetään, että syksy on ilmeisesti erityisesti stressaavaa aikaa ihmisille, niin millä perusteella? Joo, no toki jokainen vuoden aika sisältää varmaan omat stressin aiheensa, mutta varmaan syksyssä on jotenkin semmoinen ominaispiirre, että kesän jälkeen kun ihmiset on levänneet, niin aletaan aika nopealla tahdilla haalia sitten kaikkia uutta. Aloitetaan liikuntaharrastukset ja perheen rutiinit ja työpaikalla projekteja pöydälle ja ehkä vähän rempalaalleen syömisen ja juomisen jälkeen kesäaikaa uusi dietti. Ja sitten kaiken tämmöisen ylläpitäminen tietysti vaatii energiaa ja sitoutumista ja jos on ollut semmoinen tyyli palautumisessa, että käyttää sitä lähinnä niin kuin vaan lomalla niin kuin sitä palautumista tavallaan aktiivisesti mielessään ja käyttää lomia palautumiseen ja sitten arki on enemmän vaan sitä hässötystä, niin onhan tästä aika pitkä aika sinne seuraavaan lomaan. Et silloin voi tuntuakin siltä, että syksy on aivan erityisen stressaavaa, kun pitäisi pitää ne kaikki pallot ilmassa, jotka on tässä syyskuussa sinne heittänyt. Niin tässähän on siis, että jos ajattelee just näin, että vain lomalla palautuu, niin se tulee todellakin aika harvoin. Joo. Eli pitäisi osata palautua aina niinä hetkinä, kun se on mahdollista. Joo. Siellä välissä, silloin tällöin, niinkö? Kyllä. Pitkin päivää. Joo, no näin voisi ajatella oikeastaan kaikista kehon epätasapainotiloista, että tietysti kaikista parasta olisi, että pystyttäisiin ennakoimaan, eli estämään niiden ongelmien syntyminen. Ja juuri negatiivisessa stressissä, eli tämmöisessä liiassa kuormituksessa, tämä ennaltaehkäisy olisi oikeastaan kaikkein niin kuin tärkeintä. Että sitten se jo pahaksi päässeen stressin hoitaminen on aina vähän haastavampaa. Ja me puhutaan stressihallinnassa paljon niin kuin vireystilan säätelystä. Että ihminen on suorituskyvyltään optimaalisemmassa tilassa silloin, kun hänen hermostonsa toimii aina siihen tilanteeseen nähden niin kuin tarkoituksenmukaisesti. Eli vaikka kun sä oot menossa nukkumaan, niin sun vireystila on aika alhaalla. Ja sitten kun sä oot jonkun työtehtävän äärellä, niin olisi hyvä, että se vireystila olisi aika korkea ja valmis ikään kuin tarttumaan haasteisiin. Ja sitten jos käy niin, että se vireystila jää niin kuin sieltä omasta stressinsietoikkunasta pysyvästi vaikka ylivireydeksi. Sitten tulee yhdenlaisia ongelmia. Voi myös käydä niin, että liian kuormituksen jälkeen me ollaan alivireydessä, joka on sitten taas toisenlaisia oireita ja ongelmia. Ja tätä me yritetään tällä ennakoivalla stressihallinnalla ja palautumisella tehdä, että pysyttäisiin aina siellä oman hermoston niin kuin optimaalisen toiminnan alueen. Aivan. Mistä sen tietää, kun sanoit tässä, että tämä ennakointi on tärkeää, joo, niin sitten jos stressi on hiipimässä semmoiseksi pahaksi stressiksi, joo, niin mistä sen pystyy ennen, mistä sä tiedät, että tämmöinen on meneillään tällainen prosessi? No sit me voitaisiin just ajatella, että ootko sä siellä sun stressinsietoikkunassa, ootko sä mennyt siitä ylivireyden tilaan, minkä oireita olisi esimerkiksi tämmöinen, että sulla on levoton olo, sä tunnet ahdistuneisuutta, sulla on ehkä univaikeuksia, sun on haastava keskittyä ja sun voi olla myös tosi haastava rauhoittua ja palautua. On ikään kuin semmoinen jatkuva pieni tekeminen päällä. Ja sitten taas alivireys usein ehkä sitten seuraa vähän pitkäkestoisemmasta ylivireydestä. Se on kans sieltä omasta optimaalista palautumisesta ulkona. Se on sitten enemmän tämmöistä jo aloitekyvyttömyyttä ja lamaantuneisuuttakin ja jatkuvaa väsymystä ja jopa uupuneisuuden tuntemuksia. Että nämä on ehkä semmoisia oireita, mistä tunnistaa, että nyt ei olla ehkä ihan siellä, missä pitäisi olla palautumisen suhteen. Onko tässä optimaalisessa palautumisessa, onko tässä hengittäminenkin erityisen tärkeätä? No, ainakin voisi ajatella, että hengityksestä voi niinku tunnistaa, että se on monille aika semmoinen konkreettinen fyysinen asia omalla keholla, jonka huomaa, että siitä voisi ainakin tunnistaa, että kovaan stressireaktioon ja kovaan kuormitukseenhan kuuluu se, että hengitys kiihtyy. Se on ihan evoluutiosta tietysti suunniteltukin niin, että jos keho ajattelee, että tässä on nyt taisteluun tai pakotilanteeseen ollaan menossa, niin yleensä ihminen alkaa hengittää nopeammin. Tämän päivän työelämässä tämä ihan sama tapahtuu, että me reagoidaan stressiin esimerkiksi kiihtyneellä hengityksellä. Että se on monelle ihmiselle semmoinen, että siitäkin tunnistaa, että oho, nyt menee aika lujaa, että mähän huohotan ja mun hengitys katkeilee tai mä jotenkin olen niin kuin jatkuvasti semmoisen kauhean pienen ja hengästyneen hengityksen äärellä. Että ainakin sitä voi käyttää sen mittarina, sitä helposti huomaa, aivan, missä mennä. Sulla on tällainen käsite täällä kuin restoratiivinen harjoittelu. Mitä nämä tämmöiset restoratiiviset harjoitteet käytännössä on? Joo, no ne olisi just sitten taas tämmöisiä itsesäätelytekniikoita, millä voisi sitten halutessaan yrittää tuoda sitä mahdollisesti vaikkapa just ylivireää hermostua, niin takaisin sinne fysiologisen palautumisen puolelle.
Eli restauratiiviset tekniikat voisi olla vaikka lihasjännityksiä purkavia asentoja. Ne voisi olla just näitä sun mainitsemia hengitysharjoituksia, jotka sitten rauhoittaa. Eli tavallaan niin kuin aktivoi sitä meidän rauhoittumisesta vastaavaa parasympaattista hermostoa. Ne voi olla keskittymistekniikoita, tarkkaavaisuustekniikoita, jopa meditaatiota, eli meidän tämmöiselle niin kuin kognitiiviselle kuormitukselle sitten tämmöisiä tekniikoita myös niin kuin ihan mielen sisäisesti. Että restauratiiviset tekniikat voi olla kaikkea. Okei. Mä oon aina miettinyt sitä, että miten kun siis hirveän usein meditaatioon ja joogaan liittyy tämä tietty hengittämisen oikea tapa, niin sanotusti. Mm-hmm. Ja miten hengittäminen ylipäänsä voi mennä väärin? Miten se niin. on mahdollista? Mä oon ihan samaa mieltä, että mä en oikein tykkää siitä niin kuin ilmaisusta, että se olisi jotenkin vääränlaista. Kun jos me mietitään sitä, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin, sitä stressireaktiosta, että kehohan yrittää siinä parhaansa niin kuin jeesiä meitä. Se ajattelee, että ilmeisesti tällä ihmisellä on nyt kova kuorma, että hengitetäänpä sitten nopeammin. Että kun se hengitys sinänsä niin kuin yrittää tehdä aina oikeanlaisia asioita, mutta sitten jos jää ihan tämmöinen niin kuin kroonisesti esimerkiksi kiihtynyt hengitys, niin sitten voisi ajatella, että se ei ole taas niin kauhean optimaalista. Että ei se väärin ole, mutta se ei ehkä tue meidän hyvinvointia parhaan mahdollisella tavalla. Ja siksi me joskus pyritään sitten ihan manipuloimaan sitä hengitystä ja auttamaan sitä löytämään sitten taas rauhallisempi rytmi, joka voisi tukea sitä meidän parempaa fysiologista palautumista. Mitä nämä on nämä lihasjännitystä helpottavat? Oliko ne asentoja? Joo. No on usein semmoisia aika vaakatasossa tehtäviä niin kuin asentoja. Varmaan venytys saattaa kuulostaa tutummalta termiltä. Mutta niissä on semmoinen idea, että me tehdään päinvastoin kuin dynaamisessa liikunnassa, jossa usein syke nousee, verenpaine nousee, tulee vähän hiki, tehdään dynaamisia juttuja. Niin sitten taas tämmöisissä restauratiivisissa tekniikoissa ja asennoissa me ollaan usein aika vaakatasossa. Me pyritään laskemaan verenpainetta, pyritään laskemaan syketiheyttä, hengitystiheyttä. Onko nukkuminen restauratiivinen tekniikka? Periaatteessa se on. Se on yksi parhaimmista ihmisistä. Niin 90% ihmisen päivittäisestä palautumisesta tapahtuu nukkuessa. Joo. Ja tavallaan niin hyvä unikunto ensin, niin joo, paras restauratiivinen tekniikka. Mutta sitten tavallaan, että jos esimerkiksi uni on ylivireiden takia hukassa, niin sitten tämmöisellä päiväaikaisella palautumisen lisäämisellä sä voit niin tukea sun hermostoa siihen, että sitten kun tulee illalla nukahtamisen aika, niin se ymmärtää, että tämä on se restauratiivinen juttu nyt, tämä nukahtaminen, ja se osaa ehkä hakeutua nopeasti. Anna joku täsmätekniikka. Yksi siis tämmöinen restauratiivinen, jonka ihminen voi esimerkiksi kesken työpäivän tehdä, sille ettei näytä hullulta uuden silmissä. No usein ehkä jotenkin pötköille ainakin toimistopöydän alle meneminen näyttää jo vähän hullulta, että ehkä ei mitään asentoa sitten siihen, mutta vaikka joku hengitysharjoitus. Että tämmöiset suosituimmat ja ehkä tutkituimmat, mistä tiedetään, niin on eniten näyttöä, että palauttaa ja aktivoi juuri tätä palautumisesta vastaavaa fysiologista reaktiota, niin koherentti hidas hengitys. Koherentti tarkoittaa sitä, että hengityspituudet sekä sisään- että uloshengityksellä on yhtä pitkät. Ja sitten hidas hengitys tarkoittaa tutkimuksellisesti tämä termi sitä, että se on noin 5,5 sekuntia per hengityssuunta se hengitys, tai jopa pidempi. Eli sit, saako olla niin pitkä kuin haluaa? No periaatteessa niin... joo, mutta sitten jos siitä tulee taas uusi suoritus, eikö niin, että sä rupeat, niin kuin, mä hengitän kyllä varmasti ainakin 12 sekuntia sisään, niin sitten se voi taas kiihdyttää sun hermostoa. Että sen takia ajatellaan yleensä, että semmoinen noin 5-6 laskua kautta sekuntia sisään hengitykselle ja saman verran ulos hengitykselle, niin tästä me tiedetään, että silloin fysiologinen vaste aika nopeastikin kehossa. Jopa 5 minuuttia riittää. Ja eli 5 minuuttia tätä hengitystä jatkaa, niin sitten on siinä. Niin siinä on niin vaste, mutta tietysti, että jos sun koko elämänhallinta on muuten ihan, eks niin kuin päin seiniä ja sä nukut huonosti ja syöt huonosti ja liikut liian vähän ja niin edelleen, että sä nyt yhdellä 5 minuutin hengitysharjoituksella mitään ihmeitä tee. Mutta kyllä meillä on siitä näyttöä, että ihan 8 viikon periodeissa, kun ihminen tekee tämmöistä säännöllistä päivittäistä palautumista 5-10-15 minuuttiin, niin se alkaa näkyä mittauksissa. Okei. No mun täytyy kokeilla, se nyt ei ehtinyt tässä näin, kun Erikki tulee tuohon kertoa tuoreet uutiset. Mutta siis varmaankaan ei sovi Twitteriä samaankaan selata, onko silmät kiinni ja näin poispäin. No mielellään suljetaan niitä aistijärsykkeitä itsen ulkopuolelle, että siihen tämä perustuu, että et mahdollisuuksien mukaan silmät kiinni, juu. Kokeillaan. Kiitos vierailusta Mia Jokiniva. Nyt Erikiltä tuoreet uutiset ja sen jälkeen asia siitä, miksi venäläiset edelleen hyväksyvät Ukrainassa käytävän sodan laajasti.